No niin, terve vaan kaikki. Tässä olisi World Blown Day 2022 esitys Jyväskylän yliopiston suunnalta. Minä olen Riku-Pekka Oksanen, ollut täällä aika pitkään tekemässä web-sivuihin liittyviä juttuja aina eri rooleissa. Ja käytetty tämä Blown Day säälähallintajärjestelmää yliopistolla monta vuotta. Ja tässä olisi tarkoitus esitellä tämmöistä opiskelijan kompassiprojektia ja kollegana täällä on Erkka Heinilä. Mikäs Erkka sun rooli on tässä opiskelijan kompassissa ollut ja noin muutoin? No, noin muutoin vähän taustaa, niin olin joskus 7, 8, 6 vuotta sitten täällä samassa työpaikassa näitä Plonen ensiaskelia opettelemisessa. Otin ja aika mukavasti siinä sitten oppikin, mutta sitten siinä tuli nyt aika monta vuotta väliin, milloin ei ole sitten hirveästi muuta kuin ajatuksissa ollut vanhat Plone-ajat, ja sitten nyt tulin sitten takaisin tuossa alkusyksystä tänne ja pääsin kertaamaan, että mitä kaikkea on sitten kertaamaan ne vanhat asiat muistiin, mutta myös näkemään, että miten on sitten, mihin suuntaan Plone on mennyt näinä vuosina. Ja nyt tässä opiskelijan kompassi, tämä oli sitten ensimmäinen projekti, mihin mä täällä nyt uutena aikana tulin. Ja tehtävä oli siinä oli erikseen sitten teemaa suunnittelevat henkilöt, ja mun niin kuin päävastuu oli siinä itse teknisessä toteutuksessa ainakin siellä niin kuin backend puolella, että sitä varmaan myöhemmin lisää, että miten se tarkalleen tapahtuu, mutta sitä niin kuin Zipillä upattava teemapaketti, niin kaikki mikä siellä nyt sitten teemassa on, diasoteema, jossa on Pythonia ja on tyypejä ja muuta, niin sitten siitä vastasin. Kyllä. Joo, eli me tehdään tässä vähän tämmöinen niin kuin ad hoc esitys. Tämä on sekä case-esittely tästä opiskelijan kompassista, että myös niin kertomus siitä, että miten tuommoisen Plone-saitin uudistaminen on tapahtunut. Ja mehän puhutaan tämmöistä opiskelijan kompassista, mikä on Jyväskylän yliopistossa kehitetty ja tutkimustietoon perustuva niin kuin opiskelijan hyvinvointiohjelma, missä on sitten tieteellisesti tutkittua ja muuta sisältöä niin kuin stressin tai masennuksen ja ahdistuksen käsittelystä, mitkä käyvät kyllä opiskelijakin arkea toisinaan liippaa. Ja tämä ohjelma on ollut käytössä nyt, onko jo 10 vuotta, ja se on alusta asti niin kuin Ploneen päällä pyörinyt, ja nelosversiolla alun perin tehtiin, ja sitten Ploneen vitoseen päivitettiin joskus 5 vuotta sitten, ja nyt sitten oli aika sitä uudistaa sitten niin kuin monelta kantilta visuaalisesti ja käyttöliittymällisesti ja tehdä sitä niin kuin käytöstä miellyttävämpää ja muuta. Ja voisin näyttää semmoisen vilauksen. Tässä on siis se uusi versio. Mennään siihen kohta tarkemmin, mutta sitten täältä vilautaan tämä vanhaa, niin että miltä se näyttää. Ja vanhassa oli se, että se oli kaikki niin kirjautumisen takana. Että siinä missä uudessa siellä on vähän niin kuin julkistakin sisältöä, vanhassa kaikki oli kirjautumisen takana, ja se näytti suunnilleen tältä, että siellä on stressaako mielimaassa, ahdistaako opiskelijan kompassi, ja sitten kerrotaan, mistä on kyse, ja niin kuin paljon tekstiä on tuossa. Sitten siellä oli tämmöiset reitit, stressin käsittely, ja siellä on erilaisia tehtäviä ja joita sitten opiskelijat tekee omaa toimisesti ja sitä rataa.
Eli tämä on käytetty oikeastaan kahdella tavalla. Toinen on ollut semmoinen itseopiskelu, on voinut käydä tuon reitin läpi ja sitten tehdä noita mieliharjoituksia. Ja sitten toisaalta siellä on ollut semmoinen oma kansio, jossa opiskelijat on sitten niin kuin tämmöisellä pseudonymisoidulla tunnuksella kirjautunut sisään OK-opiskelija 123 jotakin semmoista, ja sitten heillä on ollut psykologian opiskelijat sitten ohjaajina, tuuttoreina siinä, ja sitten on pidetty semmoista päiväkirjaa ja muuta. Eli käytännössä toiminut sekä oppimateriaalina että oppimisympäristönä oikeastaan. Ja mutta tosiaan tarvetta oli uudistaa, tehdä sitten semmoinen niin kuin miellyttävämpi, modernimpi, helppokäyttöisempi ja kaikkea sellaista. Ja sitä sitten yhdessä psykologialaitoksen henkilöiden kanssa ollaan tehty. Ja pakko mainita Miro Paananen, joka oli kanssa kehittämässä tekemästä designia. Sitten meillä oli Leevi Sorri tekemässä myöskin designia ja sitten psykologialaitokselta henkilöitä, eli semmoinen yhteistyökuvio tiiviisti niin kuin meidän kehittäjien ja sitten suunnittelijoiden ja käyttäjien kesken. Ja tässä tämä nyt on, eli tämmöinen nätti, kiva julkinen sivu ja sitten noita tommosia pehmeitä muotoja, pehmeitä värejä, hahmoja sinne piirrettynä, eli ihan niin kuin uutta grafiikkaa, kaikkea uutta. Ja jos vilkaistaan tätä etusivua, kirjautumiseenkin tuli kaksi vaihtoehtoa. Tämä oli semmoinen, mikä aikana oli haasteena tässä, että oli vaikea niin kuin erottaa, että millä tavalla tänne kirjaudutaan, niin sitä on nyt helpotettu. Mutta jos mä kirjaudun nyt tällä opiskelijatunnuksella tänne, niin katsotaan, miltä se näyttää. Okei, me päästään suoraan tämän opiskelijan henkilökohtaiseen kansioon. Tämä on niin sanottu ohjattu kurssi. Mennään tähän ehkä vähän myöhemmin, mutta. Nyt jos vilkaistaan tätä sisäänkirjautuneen käyttäjän etusivua, niin se muuttui siitä, mikä on toi kirjautumattoman käyttäjän etusivu. Ja tässä on tosiaan aika paljon tätä teemaa, niin miten Erkka tämä etusivun rakentaminen, sitä piti pystyä päivittämään, se piti olla responsiivinen, mobiilikäyttöinen ja kivan näköinen, niin mitä niin kuin huomiota sen rakentamisesta tulisi mieleen? No, siinähän on se nyt ei olla Volton maailmassa, vaan täällä klassisessa Planen maailmassa. Ja meillä on käytössä ja oli käytössä tämä Mosaic-lisäosa, joka mahdollistaa sen tiilillä rakennettavan näkymän kaikille sivuille. Ja tämä nyt on tavallinen sivu, johon voi tosiaan mosaikilla laittaa tekstejä, ja niin nämä tekstit on laitettukin. Mutta tässä on nyt lisäksi sitten semmoista pientä, että kun on näitä, onko se nyt sitten sieltä ihan bloksista lisäosasta alkaen, niin on näitä site layoutteja ja content layoutteja, millä site layoutilla saadaan tämä ikään kuin ympäristö, mihin kuuluu nuo navigaatiot ja kielenvalinnat ja profiili-ikonit ja sellaiset. Ja sitten on tämä itse sivu, niin tälle kyseiselle sivulle on nyt laitettu sitten tämmöinen vähän erityinen site layout, minkä vuoksi se saatiin tuo yläosa tuommoiseksi mukavan näköiseksi värityksi. Mutta sitten sen site layout, content layout -muutoksen lisäksi, niin tässä on paljon käytetty teemafragmentteja, mitä on käytetty myös muualla
tosi runsaasti huomattu todella käteväksi. Käteväksi, että jos menee tuossa sivulla alaspäin, niin tässä on tekstiä, mutta sitten vaikka nämä painikkeet tässä, niin tulee semmoista teemafragmentista, joka käy dynaamisesti hakemassa sivustolla. Jotka myös tulee teemafragmenttina dynaamisesti. Näillä teemafragmenteilla on siis semmoisia tal-templeittejä, joihin saa lisäksi tarvittaessa, usein ei tarvitse, mutta saa lisäksi myös semmoista restricted pythonia mukaan, että voi, on sitten aika hyvä se koneisto, mitä tarvittaessa voi tehdä paljonkin, mutta ennen kaikkea sillä on toteutettu tämmöistä dynaamisuutta tänne. Sitä, että ei tarvi näitä, että jos muuttuu sivustolla, sitten tulee erilaiset kategorioiden nimet, niin sitten ei tarvi niitä käydä päivittämässä tänne sivulle, vaan ne tulee automaattisesti, koska on se dynaaminen koneisto siellä taustalla. Joo. Eli teemafragmentteja ja sitten tätä tavallista tekstiä, mitä meillä on sitten ollut ihan sisältöä muokkaavia myös työskentelemässä tässä uudistuksessa, niin ovat sitten nuo tekstit käyneet muokkaamassa haluamansa laiseksi. Joo. Tässä on ollut se iterointi aika isossa roolissa, että on tehty niitä niin kuin visuaalisia suunnitelmia, sitten on mietitty tekstejä ja sitten on ollut sisällöntuottaja, jolle Pone ei ole aikaisemmin ollut tuttu, niin sitten hän on kuitenkin päässyt niin kuin tekemään tänne niitä muutoksia ja sitten meillä on ollut noita fragmentteja tuolla välissä, että näköjään näitäkin pääsee muokkaamaan sitten näitä niin kuin visuaalisempia palasia siellä. Että no tuo on vaan semmoinen teemafragmenttitiili, mikä on lisätty, eli jos sä painit siitä edit, niin ei siellä paljon niin, siellä aivan se vaan, joo. Joo. Mutta tuommoista, joo. Ja nuo teemafragmentit on siis sitten siellä, ne ei ole kohdit täällä sivustolla, vaan ne tai ovat tuolla jälkeenpäin, mutta ne ylläpidetään siellä versiohallinnassa. Joo. Vilkaistaan sitä versiohallintaakin tuossa kohta. Muita semmoisia niin kuin muutoksia. Tämä oli aika mielenkiintoinen tämä uudistettu harjoitukset näkymä. Tämmöistä ei siellä aikaisemmalla sivulla ollut. Eli siellä on nyt melkein 150 tämmöistä yksittäistä harjoitusta keinoja vitkuttelun vähentämiseen. Niin katsotaan taas, millä se näyttää. Siinä on harjoittelu, 10 minuuttia lukemista, tarkoitus, miten vitkuttelua vähennetään. Nämä sisällöthän täällä on aivan mainioita itse kullekin, että ei ainoastaan stressaantuneille opiskelijoille, täällä on monenlaisia semmoisia hyvinvointia ja tekemiseen liittyviä juttuja. Mutta tämän kaltainen tosiaan niin kuin harjoittelu tai harjoitukset, navigointi, josta löytyy sitten, voidaan filtteröidä kaikki videota sisältävät harjoitukset ja valita sen teeman mukaisesti niin kuin erilaisia harjoituksia. Teemassakin vielä on sitten taas avainsanoja, että tähän teemaan liittyvät nämä avainsanat näytetään täällä ja senkin perusteella voi sitten vielä filtteröidä lisää. Että toi on niin yksi tämän uudistuksen hienoimpia ominaisuuksia noin teknisesti. Niin miten tämä harjoitukset näkymästä rakennettiin ja mitä ajatuksia siitä? No, harjoitukset näkymä oli ehkä semmoinen, siinä on monenlaista. Siinä on se EEA:n fasettinavigointi lisäosa pohjalla. Mutta
mutta sitä ei ollut ihan hirveän helppo laajentaa sieltä teemasta käsin, niin tähän me tehtiin semmoinen, tai vaihdettiin ihan semmoinen Jobber Page template tähän näkymäksi, joka käytti kyllä niitä fasettinavigointilisäosan omia näkymiä hyödykseen, mutta tässä on kustomoitu sitä näkymää, mikä tähän niin kuin päällimmäiseksi tavalliseksi tulisi. Siitä sai, johon kuuluu myös nuo preview-teemit, että niiden sitten sisältö saatiin halutunlaiseksi. Tässä on tämä yksittäinen sivu. No, mennään kohta siihen, niin sitä ennen vielä, että sitten tässä on sen lisäksi nuo widgetit saatu tuonne vähän tuommoiseen ei-tavalliseen asetelmaan. Siinä käytettiin sitten taas diasoa, että diasolla siirreltiin niitä tuonne sopivanlaiseen containeriin. Ja sitten on lisäksi vielä vähän tyylejä ja javascripteja, erityisesti nuo hashtagit, mitkä tuossa näkyy, jos valitsee yhden teeman. Poistettaisiin kaikki valinnat ensin. Joo. Niin. Hashtagit, niin ne on tuossa noissa niin kuin harjoituksissa. Jokainen harjoitus on tämmöinen oma sisältötyyppinsä edustaja tai harjoitussisältötyyppi, ja sitten kaikki harjoitukset toteutetaan sen sisältötyypin edustajina. Niihin on tallennettu nuo hashtagit, ja tämä ei sitten löytynyt ihan suoraan mitään semmoista olemassa olevaa widgettiä, niin siihenkin oli vähän semmoinen omintakeinen ratkaisu sitten, miten ne saatiin tuohon näkyville, mutta se onnistui sitten ihan hyvin niillä välineillä, mitä oli, että ei tosiaan tarvinnut, mikä on ylipäätään ollut tässä hauskaa, että jos taustaa nopeasti sanoo, niin tässähän ei ole semmoisia erityistä add-onia lisäosaa laitettu, vaan kaikki on siinä yhdessä teemapaketissa, versioidussa teemapaketissa, joka zippinä lisätään tuonne sivulle, jonka taustalla on Asko Soukan innostus muutama vuosi sitten tämmöisiin pulleisiin teemoihin, Fat Teams. Ja Askon myös ylläpitämä lisäosa Collective Theme Site Setup, jolla siihen teemaan saa lisäksi muun muassa dexterity-tyyppejä. Nimenomaan kaikki sitten pidetty elämämme hauskana ja pidetty kiinni siitä rajoitteesta, että ei ruveta tekemään omia lisäosia, vaan mennään sillä idealla. Ja ei siinä sitten rajat tullut tässä teemapäivityksessä vastaan. Se oli hauskaa ja toimivaa. Mut sitten tosiaan yksittäiset harjoitukset on kaikki harjoitussisältötyyppiin tehtyjä, ja siinä tulee tuo kansikuva tuonne ylös. Tulee myös teemafragmenttina. Ja sillä tavalla teemafragmentit ovat löytäneet tiensä hyvin moniin paikkoihin, mutta se luo sitten, kun on tämmöinen dynaaminen fragmentti, mihin voi kaivaa noita tietoja sieltä sisällöstä, niin sitten se luo tämmöisen yhtenäisen ulkoasun, mutta eri sisällöllä. Joo. Joo. Tuosta ulkoasusta voisi oikeastaan ihan lyhyesti näyttää. Tässähän niin kuin
Täälläkin on semmoisia pikku yksityiskohtia, että kaikissa näissä laatikossa niin kuin eri teemaa noita värejä, mutta sitten jokaisessa on joku tommoinen pieni taustakuvio tuolla, mutta eikö toikin tule jotenkin niin kuin randomilla muotoillaan toi, että ne on ihan samannäköisiä, vaan siihen tulee vähän tuommoista niin kuin erovaisuutta. Joo, se on varmastikin juuri arvottu. Joo. Arvottu vähän koko ajan. Sinä en tiedä. Pieni hauska yksityistä. Joo. Ja tuolla tässä on käytetty tämmöistä Figma-työkalua sitten. Ja hyviä designereita apuna, niin siellä on paljolti piirretty sitä sivukarttaa ja rautalankamalleja niihin olennaisimpiin palasiin. Ja sitten, sitten vähitellen tarkennettu niitä suunnitelmia. Tosi paljon niin kuin erilaisia versioita, että mikä näistä nyt olisi parempi. Ja semmoista dialogia sen niin kuin asiakas- ja käyttäjäpuolen kanssa, että mihin suuntaan sitten mennään. Ja erilaista niin kuin kuvitusta, grafiikkaa, värejä. Haluttiin tehdä semmoinen mahdollisimman jotenkin miellyttävä ja helposti lähestyttävä. Ja täällä sitten, jos katsoo näitä yksittäisiä teemaan liittyviä yksityiskohtia, vaikka mikäköhän tuolla voisi olla joku. No tuossa on nyt niin kuin tämä, miten se mallinnettiin täällä, niin kuin täällä visuaalisesti toi niin kuin näkymä, ja sitten miten se on toteutettu, niin se on kyllä tosi pitkälle yksi yhteen sen kanssa, että silleen hyvin se on toi toteutus onnistunut siinä. Joo. Puhutaan näistä reiteistä vähän. Tämä nyt on ehkä enemmän sitten tämmöistä ns. Tavallisempaa sisältöä, mutta tässäkin on sitten niin kuin monta vaihetta siinä reitillä, tai puhutaan rasteista ja niihin liittyy sitten tiettyjä tehtäviä, ja olikohan täälläkin sitten tämmöistä mobiilinavigointia ja swipeausta, että kaikki tämmöiset asiat on niin kuin tuossa uudistuksessa mietitty. Oliko näissä reiteissä jotain semmoista niin kuin teknisesti jännittävää, tai että miten siinä se toimii näiden sisällöntuottajien kanssa? No, kannustin semmoiseen linjaan, että siellä oli, ennen oli jonkin verran semmoista, että oli sisällöntuottaja lisännyt sinne elementtejä ja niitä oli sitten tyylitetty ihan tähän sisältöön. Sisältöön, niin siellä oli monen kirjavasti vähän kerroksia erilaisista, jonkin jota sitten oli ylläpidetty ikään kuin CSS:llä ylikirjoitettu asioita, että saataisiin kaikki näyttämään vielä OK:lta sen jälkeen, kun siellä on monta kerrosta erilaista käytäntöä. Niin nyt tehtiin sitten enemmän sillä tavalla, että jos se ulkoasu tulisi enemmän sieltä keskitetysti sieltä teemasta ja sitten sisällöntuottajat yrittäisi pitää se hyvin yksinkertaisena sen sivun sillä tavalla, että siinä on tekstielementtejä ja kuvaelementtejä ja ne tulee yksinkertaisia risteikastiiliä, jotka on allekkain. Joo. Ja se on toiminut hyvin. Sitten lisäksi siellä on noita harjoituksia, mitä puhuttiin, niin ennen ne on ollut aina lisätty. Jos on ollut monella sivulla sama harjoitus, niin on kopioitu ja on pikkasen erilaisia versioita aina samasta sisällöstä eri paikoissa ja hankalaa ylläpidettävää, jos pitää yhtä muuttaa. Niin nyt ne on sitten, osaikin on tämmöinen existing content tiili, jolla voi suoraan upottaa noita harjoituksia tuolta luotu sinne harjoituskansio alle. Niin niitä voi sieltä sitten tiputtaa tänne ja me vähän kustomoitiin tuota ulkoasua, että silloin jos se harjoitus on upotettu reitille, niin se tulee vähän erinäköisenä kuin se tulisi siellä harjoitussivulla, että ei ole niin värikäs.
yhteisön. Joo. Muutenkin värikkäällä reittisivulla, ettei se sotkeennu erilaisia värejä. Joo. Oliko tässä semmoinen keissi, että osa näistä harjoituksista haluttiin näyttää vaan tällä reittien alle ja niitä ei laitettu ollenkaan sinne yleiseen harjoitukset kansioon, eli semmoinenkin oli mahdollista. Että... Semmoinenkin tosiaan onnistui. Joo, sekin toteutettiin sitten niin, että se laitettiin, luotiin harjoituksia, mutta ne luotiin eri paikkaan niin, että ne ei näy siellä etsitellä koontisivulla, mutta ne pystyy upottamaan tänne samalla tavalla kuin muutkin. Joo. Joo, toihan oli niin sisällöntuotannollisesti ja sisällön kannalta tosi iso ominaisuus kanssa, että ei tarvinnut sitä samaa sisältöä kopioida moneen paikkaan, vaan sitä pystyi tälleen uudelleen käyttämään ja sitten mahdollisimman joustavasti. Tässäkin tosi pitkä sivu, mutta tuon muokkaaminen on siis ihan sitä, se on tämmöistä hyvin, hyvin simppeliä, että tosiaan ne opiskelijatyöntekijät, jotka tätä sisältöä teki, niin tosi tehokkaasti ja nopeasti sai sen homman hanskaan. Kyllä. No, otetaan sitten vielä se ehkä semmoinen niin kuin mielenkiintoisin kohta, tai yksi mielenkiintoisimmista on se ohjattu reitti ja sitten ne asiat, mitä sinne tehtiin. Eli tämä niin sanottu oma kansio. Ja tässä on sitten tosiaan aina muutaman kerran vuodessa on tämmöisiä kursseja, missä sitten on niitä psykologian opiskelijoita ohjaajana, tämmöisiä coacheina ja sitten opiskelijoita. Ja he ei ole omilla nimillään, vaan nimenomaan tämmöisillä niin kuin keksityillä nimillä siellä mukana, koska siellä kuitenkin arkoja asioita käsitellään tietoturvallisesti ja tietosuojallisesti hyvin, niin tämän uudistus oli iso juttu. Ja katsotaan, jos me löydettäisiin täältä vanhasta saitista se oma kansio. Voiko me verrata siihen vanhaan? Ei ainakaan tuo näyttää, että saisi vähän niin kuin vertauskuvaa siitä, miltä se näytti aikaisemmin, niin katsotaan. Onkohan mulla tuommoinen esimerkki. Tässä ehkä tuli semmoinen suurin hyppäys siinä, niin kun, no ei tuolta vanhasta löydy, mutta meillä on lähetys käynnissä täällä, että jos tulet vähän myöhemmin. Joo, yhdeltä on varaus, mutta ei vielä. tässä tosiaan uudistettiin tätä kaikista eniten, että siitä haluttiin tehdä semmoinen miellyttävästi lähestyttävä. Ja siellä on tämmöisiä tehtäviä, ja siellä on viikkopäiväkirja ja tukihenkilön loppupalaute, eli kolme pääosiota. Ja täällä on sitten ihan uutta käyttöliittymää tehty, ja sieltä sitten pääsee vastaamaan siihen tiettyyn tehtävään. Tehtävään vastaaminen yksinkertaisesti tämmöinen kommentti, eipäs mennä katsomaan niitä, mutta semmoinen kommenttiosio, mikä sieltä sitten tapahtuu. Ai niin, nämä oli kyllä testikäyttäjän, joo, kyllä. Ja sitten siellä oli niin kuin aikaisempi käyttäjäpalaute oli, että näihin pitäisi päästä jotenkin helpommin käsiksi, niin nyt näihin pääsee helposti käsiksi näihin vastauksiin ja vastauksen vastauksiin, koska ne on suoraan tällä omassa kansiossa. Tämä uudistus oli ihan tosi merkittävä. Ja toinen on sitten se viikkopäiväkirja, mitä opiskelijat se niin kuin viikoittain täyttää. Tästäkin tehtiin tämmöinen tosi selkeä rasti 1, rasti 2. Siellä on sitten päiväkirjamerkinnät. Ja ne on hyvin simppeleitä. Niin... Se voi varmaan mainita, että ennen ne oli niitä Poneformgen formeja, joilla näitä tuotettiin, mutta nyt tämä on ihan teksterityssisältöä. Joo. Mikä askel tulevaisuuteen. No joo, askel tulevaisuuteen. Ihan räätä löytyy sieltä, mutta totakin niin kuin, joo, noita aika joustavasti pystyy niin kuin lisäämään tuonne ja muokkaamaan. Että oliko ton tekeminen niin kuin iso juttu? Tämä ei ollut iso juttu. Se toimi helposti. Se, mikä täällä omassa kansiossa oli vähän erilaista kuin tuolla muualla, oli se, että muu on käyttäjän näkökulmasta aika staattista. Yleiset osiot. Mutta täällä
täällä jos lisää päiväkirjamerkinnän, niin sitten pitäisi sen päiväkirjanäkymän päivittyä, että se ei saa olla missään käsessä sitten se vanha näkymä. Niin täällä on myös kaikki sivut on teemafragmentteja, mutta että jotta ne tulisi ikään kuin välittömästi aina näkyviin, niin tässä on semmoista hauskaa ratkaisua, mikä on, että nämä, jokainen sivu on sote-page-templateja, mutta ne tekee vaan sen yksinkertaisen asian, että ne valitsee sopivan teemafragmentin tähän näytettäväksi. Tämä koko sivu on teemafragmentti, mutta se kerättiin se käse tässä tapauksessa sillä, että lisättiin sote-page-template, joka rappaa sen. Tuohon piti lisätä se, että täällähän on niinku tukihenkilöille myös omat kansiot. Siinäkin sitäkin uudistettiin, mulla ei nyt tunnusta näitä olevan, mutta yhdellä tukihenkilöllä voi olla niinku useampi opiskelija tuettavana, ja ne sivut oli kanssa aika ankeen näköiset aikaisemmin ja semmoiset sekaavat, mutta siihenkin ihan tämmöinen massiivinen uudistus. Siis tosi hyvää palautetta tästä on tullut sitten niin kuin näiltä opiskelijoilta, jotka on siihen osallistunut, ja sitä kerätään jatkossakin. Mitäköhän tältä vielä nostaisi esiin semmoista niin kuin mielenkiintoista juttua? Olisiko tuosta, jos näytetään tuota versiohallinnassa olevaa paksua teemaa, vai mikä fat-teme se olikaan, niin onko täältä jotain semmoista, mitä vielä nostaisi esiin? Niin kehittäjän näkökulmasta, mikä oli helppoa tai vaikeaa tai toimi hyvin? Joo, no ehkä semmoinen pieni kehityskulku oli se, että tämä kuitenkin diaso-teema, niin lähti liikkeelle vähän siinä aluksilla, että tulin kirjoittaneeksi aika paljon sitä diasokoodia tulee XML:ään. Ja jossain vaiheessa lähdin menemään siitä takaisinpäin, ja paljon enemmän on nyt käytetty sitten samoihinkin tehtäviin juuri noita teemafragmentteja. Että jos tuossa katsoo tuo fragments-kansi on vaikka auki, niin siellä aika moneen on tehty nyt teemafragmenttia. Tosiaan tosi joustavasti niitä voi käyttää site layouteissa, niitä voi käyttää content layouteissa, niitä voi käyttää sope page templateissa, niitä voi tiputtaa mosaikkiin. Ne tosi monikäyttöisiä ja mahdollistaa sen dynaamisen sisällön tuotannisen. Mulle ehkä se tärkein teknologia, joka tässä nyt on ollut käytössä. Joo. Ja kiva on myös se Askon Site Setup, joka mahdollistaa sitten sen, että sai niitä omia sisältötyyppejä täällä tehdä ja ylläpitää ne täällä, ettei ne jäisi sinne kantaan lojumaan. Ja toisaalta oli myös helppo täällä sitten myös kääntää niitä. Ja on tosiaan myös englanniksi tämä lähes koko sivusto, tai oikeastaan koko sivusto on myös englanniksi. Joo, toi hyvä, kun on käännökset huomioon. Siellä on tosiaan käännösversio. Taisi olla Italia ja Saksa ja joku klingonikin siellä tulossa muistaakseni kieliversioina. Että kaikki tuommoiset kyllä onnistuu sitten mukavasti. Joo. Olisikohan siinä käyty käyty läpi sitten tätä saittia näin niin kuin äkkiseltään hatusta vedettynä. Mielenkiintoinen projekti, tosi paljon käyttöä. Tämähän on niin kuin Jyväskylän yliopiston ulkopuolellekin. Taitaa olla Tampereen yliopistokompleksilla myöskin opiskelijan kompassi käytössä. Et silleen niin kuin sisällön kannalta on tosi mielenkiintoinen kokonaisuus, ja sitten suoraan vaikuttaa siihen opiskelijan hyvinvointiin, mikä onkin yksi Jyväskylän yliopiston teema tunnuslauseesta, että nuorison parasta täällä harrastetaan, niin tässä on sitten päässyt sitä asiaa tekemään sitten ihan töiden lomassa, mikä on mukava juttu. Mutta
olisiko tämä tältä osin tässä. Joo. Kiitos Erkka. Kiitos, ja hyvää lonepäivän jatkoa vaan kaikille.